syö hei enää ja renkaat loppu kesken. Säätelyhommaa, että saatiin tuo pito kohdalleen ja kulumia vähän säitiin, kun ei kestänyt kolme kierrosta yksi rengaspari. Se syö niin raikasti rengas, tuli aurausta sen verran reilusti siellä. Ja nyt sitten viimeiset kierrokset, no etuusetkin taakse, että sain nekin ajan loppuun. Ja eturenkaissa joku reilu kilo painetta, niin vähän huono ajan nuo viimeiset peot. Kädet ei pysynyt puhtaana, vaikka ajamassa piti olla, että pääasiassa oli ruuvaamista tämä päivä. Pääsin kuitenkin vähän näkee, että mitä ongelmia on. Tietää, mitä korjaa ensi reissua varten. Ahtoputki ei mennyt turkon päässä pysyä kiinni. Se oli yksi ongelma. Ja alakuulin ongelma, että ei toiminut vanoossa eikä ahtopaineen säännöt mettiin. Ei ollut voimaa käytössä alapuolella. Ei ollut ajaa kuulua. Jos sitä jonkun viikon päästä taas uudestaan tulisi koittaa. Katsoa, jos silloin vehkeet toimisivat.